Moikka vaan kaikille. Tänään me ollaan menossa S-Markettiin ja ostetaan meidän pikkusiskoille molemmille 10 sieltä tavaraa ja yllätyksenä sitten annetaan niille ne tavarat. Ja toivottavasti tykkäät tästä videosta. Me 20 meillä tähän yhteensä menee, joten kyllä meillä sen verran menee kuitenkin, että olisi kiva jos laittaa sitä tykkäystä ja videolla ja tilaatte kanavan, mutta katsotaanpa vaikka sitten kun ollaan vähän lähempänä kauppaa niin uudelleen. 7-vuotiaita. 7-vuotiaita ja sinnehän me ollaan menossa. Siellä on Konsta ja tässä on minä. Niin, että ne on 7-vuotiaita ja ajateltiin nyt vähän ostaa niille tavaraa. Miksi ei? Market Liminka. Nyt ollaan perillä ja nähdään varmaan seuraavan kerran sitten kaupan sisällä. Nähdään sit. Varmaan mitään tavaroita täältä kuitenkaan osteta, koska ne sen verran paljon maksaa. Ja siihen menis kaikki rahat, mutta voitais vaikka ekana katsoa, että löytyisikö täältä limukoita. Jos löytyi, niin ekat ostokset on nää, niin otetaan nyt nää. Ostokset on tehty, tämmönen kassi. Nyt lähdetään näillä pyörillä jurauttelemaan kotiin. Ja tämän jälkeen näytetään sitten meillä kotona nämä meidän ostokset ennen kuin annetaan ne meidän pikkusiskoille. No niin, nyt on kotiin saavuttu, ostokset tehty. Täältä näyttää ostoskassi, siellä on vähän kaikkea, kohta näette. Mutta kohta aloitellaan, jos nyt tytöt nyt kohta tänne tulis. Pojat, mitä te teette? No meillä on teille semmonen yllätys. Käytiin ostan teille vähän juttuja. Meppä tuonne sohvalle istumaan, niin me annetaan sulle tavarat. Täältä vaikka, haluatko ekana pienen vai iso? Pienen. No. Täällä on ekana tämmönen. Tässä on sulle tuommoinen. Noin. Sitten. Minkä sä sitten haluat, pienen, keskikokoisen, iso? Iso. Tämä ei ole iso, mutta tämä on aika iso. Tätä me näytettiinkin jo, täältä tulee tämmönen sitruunapanta. Noin. Sitten haluatko pienen vai iso? Pienen. Tätä ei olla näytetty vielä videolle. Tämmönen pötkö tulee täältä. Haluatko pienen vai ison? Ison. No, annetaanko me nyt se kaikista isoin sulle? Siinä on semmonen karkkipussi. Näytätkö sä tälle kameralle sitä? Sitten on vielä yksi juttu. Montako juttua siellä jo on? 4. Vielä on yksi juttu ja se on tämmönen Knatter uutuus, tämmönen meloni. Ootko tyytyväinen? No niin. Sanotko sä videolle heippa? Heippa. Seuraava potilas on saapunut tänne ja täältä ekana tämä. Teille tuttu jo. Sitten tämmönen. Tekin ootte nähnyt tän jo. Samasta kuin tätä edelliselläkin. Sitten tämmönen. Sitten totta kai juotavaakin pitää aina olla. Fanta Zero Sugar. Ja viimeisenä tietenkin se tärkein, eli iso karkkipussi. Monenkohan gramman tää on? 250 grammaa.
Kiitos kun katsoitte videon. Koitan saada 15 tilaa täyteen. Se olisi moro. Tässä vasta editoidessa tajusin, että Tuuli otti tuohon videon todella voimakkaasti. Anteeksi siitä. Kiitos kun katsoitte videon. Me nähdään seuraavan videon parissa. Me aletaan kohta kuvaamaan 16 tuntia teltassa. Se olisi moro.